Viimeinkin löytyy nopea, yksinkertainen ja kivuton keino ihonhoitoon. Saammeko esitellä Dermasetan? Kauneudenhoidon uuden läpimurron, joka takaa sinulle hehkeän, silkin pehmeän ihon. Se on kuin ammattimainen minispaa, joka on varustettu monilla loistavilla lisäosilla. Dermaseta on uskomaton ihokarvan poistaja. Käynnistä laite ja anna sen liukua ihollasi. Ihokarvat häviävät. Salaisuutena on Derma Crystal Pad. Ultrahienot kristallit stimuloivat hiustuppia avautumaan ja poistavat samanaikaisesti ihokarvat kivuttomasti. Samalla se poistaa myös kuivaa ihosolukkoa ja antaa ihollesi terveen, nuorekkaan hohteen. Dermaseta on uskomaton ihokarvan poistaja. Vaihda näppärästi Body Buffer-osaan ja lisää hieman lempikosteusvoidettasi virkistävää kosteuttavaa hoitoa varten. Foot Smoother-osa poistaa kovettunutta ihoa kantapäistäsi. Saat sileät, pehmeät jalat. Katso, mikä ero! Dermasetan avulla saat säkenöivän, sileän ja seksikkään ihon. Käytä sitä milloin vain, vaikka TV:tä katsoessasi. Se on täydellinen mukaan otettavaksi töihin tai matkoille. Ja Dermaseta käy kaikille. Puolisonkin selälle tai rintakarvoille. Miksi tuhlaiset omaisuuden kauneushoitolaan tai kylpylään? Dermasetalla saat kaikki kauneushoitolan ihan uudet vain murto-osalla käynnin hinnasta.